Brasilian pörssin alkuvuosi on mennyt varsin kehnosti ja etenkin euroissa tuotot on aika tukevasti miinuksella. Samaan aikaan muilla kehittyvillä markkinoilla kehitys on ollut nousujohteista ja myös Brasilian tärkein vientituote, rautamalmi, on kivunnut ylöspäin. Eli missä siis vika? No, syy löytyy tuolta politiikan puolelta ja sijoittajien kasvavasta epäluottamuksesta maan poliittista johtoa ja presidentti Bolsonaroa kohtaan. Eli tässä ongelmien ytimessä on jälleen kerran öljyyhtiö Petrobras, joka on alkuvuonna ja viime vuoden lopullakin niin korottanut aika paljon polttoaineiden hintoja sitä mukaan, kun ne on myös maailmanmarkkinoilla noussut. No, tämä on sitten saanut maan rekkakuskit vähän barrikaadeille, eli siellä on aikamoinen ahdinko, kun kustannukset nousee ja rahtien hinnat on pysynyt alhaalla. Presidentti Bolsonaro on sitten yrittänyt lähestyä Petrobrata ja määrätä, että näitä hintoja ei saa nostaa tällä tavalla. Ja tämä on sitten aiheuttanut markkinoilla aika negatiivisen reaktion. Ja hän vielä irtisanoi tämän Petrobrasin toimitusjohtajan ja kurssi tosiaan laski yhtenä päivänä jopa yli 20%. No, minkä takia näin sitten? Tämä tuo aika paljon sijoittajien muistiin näitä vanhoja muistoja tuosta Dilma Rousseffin ajoilta, jolloin hän esti Petrobrata nostamasta polttoaineiden hintoja. Ja seurauksena yhtiö teki kymmenien miljardien dollarien tappiot ja melkein kaatui valtavan velkalastin alle. Eli tämä kuulostaa hyvin samantapaiselta tilanteelta, vaikka ei nyt toki olla ihan vastaavassa, mutta tämä luottamus siihen Bolsonaron markkinaliberalistiseen linjaan, mitä hän on tässä aikaisemmin korostanut, niin se on selkeästi rapautunut ja pelätään, että tuleeko muitakin populistisia toimia. Bolsonarohan tuli aikoinaan niin kuin valtaan just siltä, että korosti, että hän on vaihtoehto tälle vasemmistolaiselle aikaisemmalle politiikalle ja aikoo reformoida Brasilian taloutta ja vähentää velkaa. No, tämä velan vähentämisessä ei olla onnistuttu. Ja tietysti koronakriisi on tuonut siihen lisää haasteita ja tällä hetkellä velkalukemat on aika hälyttäviä. Jotta niitä saataisiin alas, niin pitäisi saada yksityistettyä valtion yhtiöitä, mutta nyt sijoittajat on sitten vielä alkanut vähän pelkäämään, että tuleeko silläkään rintamalla edistystä, kun tuntuu, että monet poliitikot vastustaa yksityistämisiä, että ne voisivat sitten lisätä työttömyyttä. Eli hieman hankala tilanne ja vaikka pahimmat laskupäivät on varmaan ehkä jo toistaiseksi takanapäin, niin semmoinen pieni hermostuneisuus siellä varmasti säilyy vielä jonkin aikaa. No, kaikki ei ole kuitenkaan ihan huonoa, eli jos katsotaan ihan noita talouslukuja, niin viime vuonna BKT laski 4%, mutta se oli kuitenkin selkeästi puolet vähemmän, mitä pelättiin. Ja tänä vuonna talous varmaan kasvaa semmoisen 3-4%. Teollisuuden puolelle etenkin menee tällä hetkellä varsin hyvin ja vienti vetää kivasti. Palvelusektori on sitten tietysti vielä koronan takia vähän heikompi ja palautuu sitten vasta loppuvuonna. Yritysten tuloskasvu tulee tänä vuonna olemaan todella voimakasta, puhutaan jopa jostain 90% kasvusta, mutta tämä selittyy osaltaan sillä, että viime vuonna mentiin tukevasti miinukselle. Mutta tosiaan pikkuhiljaa sieltä elpymistä kuitenkin tapahtuu. Politiikka ei meitä kuitenkaan jätä rauhaan, eli ensi vuoden lopulla Brasiliassa on presidentin vaalit ja sekin ehkä sitten osaltaan selittää tätä sijoittajien hermostuneisuutta, että nytkö jo sitten tämä populistinen vaalikamppailu alkaa ja mitä tässä voi vielä tapahtua. Eli otsikoita varmaan ainakin riittää ja ei ole kauhean suurta varmuutta, että miten tässä lähikuukausina kehittyy.